Urjensta. Se vaan pakkasta pitellä. Tuossa mittarissa on 34 näkyy oleva ja toisessa 33 nyt. 36 ja 9 oli parraillaan tuossa pakkane. Aika lailla on saanut puita panna uuni. Tämä antaa kyllä mukavasti lämpöä tämä sitten lisäksi tässä. Ei tämä tarvi isolla olla, kun tämä pöhistää tässä. Lapsi on tuolla parvella tuolla, niin siellä on kyllä lämmin. Uudissakin on ollut tuleet aamun. Ottikos työtareen? Sähkölämmittiset talot on tänään aika lailla kipurajoilla. Oliko se 235 vai 8 senttiä kilowattitunti? Yli 2 euroa. Ja nyt näkyy olevan toista euroa pitkän matkan sähköhinta. Mullakin on jo kiinteä sopivuus nyt, että ei tarvi siitä huolehtia. Saa sen suhteen olla ihan rauhassa. Ei tarvi kytätä. Paljonko on teillä ollut pakkasta? Pistäkkihän kommenttikenttään paikkakunta ja paljonko pakkasta, niin on mukava seurata, miten se eroaa. Mutta on varmasti kylmiä paikkoja. Varmaan saan kommentin tähän videoon, tässä naapurissa on. Siellä oli yli 40 ollut maalämmön mittarissa, että siellä oli jo aika kylmä. Mulla ei ollut kuin se 36 ja 9 siinä oli. Eilen illalta tai johon aika yöstä. Se kävi nyt 3-5 tuossa, mutta en tiedä lähtökö nyt illalla taas uudestaan kiriimme. Mutta kylmä se on. Tää lähtee lökiä lämmittämään tuossa. Ja Suomen peliikkihän se on tän. Oliko se 3 vai mitenkä se alkoi, vai 4 vai 5, mutta joskus kuitenkin niin alkaa iltapäivä. Ei ihan pärjänneet sitä vinaalliin, mutta no jospa ne sais ronssia. Puulaatikko on tuossa selän takana. Se on täällä puita muuten, se jää eilen kahtomatta, kun se on täällä siihen videolle. Siihen 2 pulukallista sopii täyttä niin puita, niin siitä on hyvä hakkea sitten, jos joku muu käy lämmittämässä, niin ei tarvita pimmellä, vaikka käy lämmittämässä joku, niin ei tarvi lähteä tuolta pimmestä hakemaan puita, voi siitä ottaa tähän valmiiksi puita sitten. Siitä tuli kyllä ihan hyvää, vaikka itse sanoo. Pitäisikö meidän käydä porukalla vielä kahtomassa se äkkiä? Kyllä sinä sen verran tarkennoo käyvät tässä pihaa. Tuon verran on lukkokin jäs. Ja se kylmää hohta. Käyn vähän äkkiä porukalla. Siitä on pulukassa puita. 2 tämmöistä pulukallista. Tuosta on vaan naruaakia. Siellähän ne halot on. Hyvin on suojassa. Pannaan äkkiä naruu kiinni, että ei puut paleillu. Semmonen siitä tuli. Nyt pannaan takaisin sisälle. Ei tulla kehto kyllä nimittäin turhia olla tuolla ulkona. Mutta ei mitään. Palaan tähän uusilla videoilla tänne. Ei oo tosiaan Opelilla on ajettu tänne. Uija ei oo ajettu eikä oo tehtykään mitään. Hyvin on oltu raahaksi. Ihan huillailtu vaan. Mutta eikä et siinä palataan uusilla videoilla ja kiitoksia uusille tilaajoille ja tuleville tilaajoille ja kaikille kahtelijoille. Eihän sitä pakko ole tilata, mutta mukava kun olette paljon kahtonut minun videoita nyt tässä viime aikoina ihan uskomattoman paljon. Niin iso kiitos siitä teille taas. Se vaan antaa hyvän mielen meikäläisille jatkoa tästä vaan uusilla videoilla. Sitä rattu. Puhelin dissoi, niin palaattaanpas. Morjensta.